two. I want a mile, a baby two. Mikä bändi? Parasta nuorisomusiikkia 90-luvun alusta. Valperyhtye. Tän nimi on The Yellow Junk. Tää sopii ehkä tähän, täällä on ihan älyttömän kuva täällä, 30 karaattia sopii hyvin tähän päivään. Jees, ei muuta kuin tervetuloa kanavalle, tää on Valperyhtyeen erittäin virallinen YouTube-kanava. Annoin sattuman taas sanella tätä videota siinä mielessä, että mä en näitä hirveästi paljon mitenkään etsi näitä kasetteja. Siis kasetteja, tiedän missä ne kasetit on, mutta en tiedä mitä niissä kaseteissa loppujen lopuksi on tai niitä ei ole mitenkään silleen tavalla tullut lajiteltu. Mutta tämä on ilmeisesti on tosiaan ihan siitä tosialusta ja tämä sopii niinku siihen teemaan hyvin nyt kun tuli toi, se ensimmäinen keikkadokumentti. Tuli kanavalle, niin jatketaan näissä tunnelmissa. Ja tämä on ollut näitä tämmöisiä treenikämppä-demoja ja selvästikin tässä kohtaa meikäläinen on sitten lauleskellut enemmän. What a beautiful ex you had. With your beautiful bump. I look at those eyes. She almost made me hypnotized. Hey babe, I like you. Ja niin edelleen. Okei. Okay. Joo, tässä on tämä kasetti toinen puoli, niin tässä on ollut tällaisia kotidemoja. Yrittänyt jotain biisejä aina väsää ja siinä oli nyt tällainen sepustus. Tämä on ihan, tässä olen miettinyt tätä, kun toisella kanavalla, missä on näitä levyjä, tulee esitelty, siis puhun nyt ihan näistä muista yhteyksistä, mikä niin kuin tavallaan tähänkin liittyy, että fanitellaan jotain bändiä ja sitten näytellään levyjä vuosien jälkeen. Ja siinä on joku sellainen aspekti, mulla itselläni oli sellainen, että huomaa, että se on niin kuin muuttunut se mieltymykset ja sitten ja pitääkin tulla uusia virikkeitä, niin välillä on vaikeaa saada motivaatioa johonkin sanotaan nyt tiettyyn genreen tai sellaiseen, että tuntuu, että siitä on jo saanut kyllikseen, mutta sitten joskus tekee sellaisia havaintoja, että hei, että mä en ole totakaan huomannut ja miksi mä en ole huomannut jo silloin joskus kauan aikaa sitten, että musiikki on siitä hauska juttu. Ja nyt huomaa sen, että kun tää on mennyt niin, tää on vähän samaa tapaa kuin ruoka on niin prosessoitua, niin musiikkikin on nykypäivänä niin prosessoitua, että se on jotenkin jo todella ällöttävää. Niin sen takia tää on niinku hauskaa näitä vanhoja kasetteja esimerkiksi tai niin sanotaan levykokoelmasta jotain juttuja tutkia.
ja jakaa sitten sitä tietoa tai niitä fiiliksiä eteenpäin. Tämän nimi on What Should I Do? Ja mistä mä sen tiedän? Tässä tulee jotain tällaista vanhaa kunnon hyvää tätä bändisysteemiä, mitä joskus kaipaa, että nykypäivänä se on vähän alkaa ole sille, että ei semmoista oikeastaan enää kuule, että ne on nämä vanhat hitit missä on vielä tätä hyvää kunnon meininkiä. Tämä on hauska juttu. Mä otan tuosta ihan suoraan tuosta kasettikoneesta. Huomaan, että tuossa piuhassa on tai toi linja siinä mielessä ei ole se paras mahdollinen, mutta se ajaa asiansa, että mitä ollaan tässä tekemässä, niin toimii joka tapauksessa mun mielestä, että saadaan niinku. It was a small town where you born. Nothing much to do. We left the town and looked for a better place. You were almost close to life. Vähän tämmöstä rock and rollia. Tähän voisi ottaa tää Green Day-tän ohjelmistoon. Don't kill yourself. Yes. Joo, tulee mieleen tässä kuuluu itse tähän Elvis-yhteisöön ja siellä Elviksellä tulee ihan koko ajan julkaistaan kamaa ja kaikkea just näitä tällaisia tavallaan sessioon liittyneitä biisejä, eli ei virallisia versioita, vaan harjoitusversioita tai erilaisia ottoja ja kaikkea tällaista ja kaikenlaista kamaa ja sitten vanhoista jutuista uusia miksauksia. Siellä on ihan mieletön business on tällä hetkellä käynnissä sen tiimoilta ja julkaistaan kaikkea kamaa ja
itse on pikkasen on hyytynyt niin kuin sen suhteen, että ei jaksa kaikista näistä jutuista innostua. Joistakin jutuista innostuu, mutta se, että välillä tulee tekee niin kuin vähän jo pahaa, että tämä business on aika kylmää. Ei sen puolesta, että kohde, jota siinä sitten julkaistaan tälleen, niin siellä on ollut niin kova se taso, että sieltä voi ihan periaatteessa julkaista niitä ensimmäisiä ottoja. Eli sen verran kova tyyppi se oli kyllä tämä Elvari. Mutta tässä tulee nyt vähän sama juttu, että kun käy näitä vanhoja nauhoja läpi. Mutta tässä on toisaalta on tällainen ihan mieletön niin kuin drive ja se energia, että se mikä mun mielestä tuli siinä muuten keikkavideossakin, se sellainen todella se energia mun mielestä välittyy, että ja vaikka ei ole mistään niin kuin oikein mitään tiennyt, niin sitten on kuitenkin jotenkin runnonut sitä eteenpäin. Se on tosi makeeta. Tästä tuli tällainen video, tällainen lyhyt video, niin kuin, että saadaan, että tämä homma niin kuin jatkuu täällä. Niin, tämmöinen inspiraatiovideo. Katsotaan. Okei, mä luulen, että tämä on ollut tämä kokoonpano, joka tässä kasetilla räyhää. Tässä kohtaa kokoonpanolla on ollut toinen nimi, mutta mä luulen, että tämä on ollut tämä kokoonpano. Okei, eli saatiin sekin tuohon tähän. Katsotaan vielä, mitä tuossa kasetin toisella puolella on. Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get the feel that... Okei, siinä on yritetty jotain Elvis-biisejä saada haltuun, mikä on tietysti ihan mahdotonta. Itse kun on nyt noista vähän jats-kuviosta kiinnostunut, niin ihmetellyt sitä, että mistä se tulee, mutta sehän tulee jo täältä. Täältähän se tulee jo ihan todella pitkältä tämä mieltymys tämmöiseen musiikkiin. Ja mä jotenkin itse nyt tulee kaksi assosiaatiota, niin miettii, että voiko tämä olla noilta ajoilta, mutta pakkohan sen on olla, koska se on tässä kasetissa, niin aika hauska juttu. Mutta lopetellaan tällä kertaa tähän ja kiitos, että piipahdit kanavalla. Tässä videossa nyt ei paljon järkeä ollut, mutta semmoista se oli joskus. Joo, ei muuta kuin ensi kertaa. Hyvää vointia ja see you later. Jonkun seuraavan teeman, seuraavan biisin YM kerran. Yes. Moi, moi. Hey babe, I like you. I like those red underwear. Hey babe, I like you. Yes, I